kirjan 10. luvusta ja luen sen ja sitten hiljennytään rukoukseen. 5. Mooses 10, 17-21. Herra, teidän Jumalanne, on jumalien Jumala ja herrojen Herra. Hän on suuri, väkevä ja pelottava Jumala. Hän ei ole puolueellinen eikä ota lahjuksia. Hän hankkii oikeuden orvolle ja leskelle. Hän rakastaa muukalaista ja antaa hänelle ruuan ja vaatteet. Rakastakaa tekin muukalaista, sillä te olette itse olleet muukalaisina Egyptin maassa. Pelätkää Herraa, teidän Jumalaanne, palvelkaa häntä, riippukaa hänessä kiinni ja vannokaa valanne hänen nimessään. Hän on teidän ylistyksenne aihe. Hän on teidän Jumalanne. Hän on tehnyt teidän puolestanne ne suuret ja pelottavat teot, jotka olette nähneet omin silmin. Hiljennytään rukoukseen. Kiitos, Pyhä Jumala, sinä kaikkivaltias ja kaikki näkevä, ja sinä taivaallinen Isämme. Kiitos, että saadaan nyt tässä olla sinun edessäsi, ja pyydämme sitä, että sinä hyvyydessäsi avaat meidänkin sydämemme ja mielemme näkemään sen ja tajuamaan sen, mitä sinä tahdot. Ja sitten, Herra, sinä tiedät kaikki nuo monet miljoonat, jotka eivät ole koskaan sinusta kuulleet ja joiden pitäisi saada kuulla evankeliumi. Herra, kiitos siitä, että meillä on sinun sanasi ja että saamme tuntea sinut. Oi Pyhä Jumala, se on suuri ihme ja kiitämme sinua siitä. Ole meidän kanssamme tämänkin seuraavan tunnin ajan. Jeesuksen nimessä, aamen. Nyt kun tässä aiheeksi annettu, että muslimien kohtaaminen arjessa, niin mitä ajatuksia teillä on? Ensinnäkin, jos kuulette sanan muslimi, niin minkälaisia ajatuksia tulee mieleen? Tai käsityksiä? Pelottavia. Mikä siinä pelottaa? Niin. Mitä muuta? Arvaamattomia. Eikö me kaikki olla vähän arvaamattomia? Missä mielessä arvaamattomia? Outoja ovat, niin. Vaativaisia. Joo. Islam. Joo. Ja mitä tulee islamista mieleen? Arabit. Allah. No niin, joo, tietysti. Joo. Eli lapset koulun jälkeen vielä opiskelevat Korania. No niin. Mä otin tässä nyt jotakin. Mä ajattelin, että kun me ollaan kaikki tässä naisia ja tyttöjä, niin mä uskallisin ottaa nukkeja mukaan. Minulla on nyt tässä tämmöinen afganistanilainen nukke, jolla on tämä, jos me ajattelemme musliminaisia, niin varmaan meillä tulee suurin piirtein ensimmäiseksi mieleen nämä hunnutetut naiset. Mutta sitten siellä hunnun sisällä, siellä voi olla hyvin monenlaisia ihmisiä. Siellä voi olla tämmöinen hyvin perinteinen, kotona viihtyvä nainen, tai sitten hyvin muotitietoinen nuori nainen. Ja nämä vaatteet nyt näillä on Afganistanista, että tämä nukke on Suomesta, mutta niin, tämä on Afganistanissa tehty. Eli me voimme niin kuin ajatella, että kun meillä tulee ensimmäisenä tai tulee mieleen niin nämä hunnutetut naiset, niin siellä sisällä on sitten kuitenkin ihminen. Ja ne ihmiset, jotka siellä sisällä on, niin ne on just prikulleen samanlaisine tarpeineen kuin me, vaikka meistä tuntuu, että ne on niin outoja. Ja onhan ne ainakin nuo
muslimimiehet, niin aika outo. Jos nyt ajattelemme, Afganistanissakin niillä on erilaisia hattuja, niin tämä on yksi tämmöinen, joka olisi ihan mukava hattu käyttää muutenkin. Mutta niin sitten nämä muslimimiehet saattaa olla hyvin pelottavia. Ja kaikki nämä, mitä me ollaan nyt tänäkin vuonna kuulleet, mitä on tapahtunut vaikka Kölnissä tai ihan täällä Suomessa, niin jos me ajattelemme, että niin nämä muslimimiehet tulee semmoisesta yhteisöstä, jossa ne on tottunut siihen, että niin heitä kontrolloidaan, heillä on tietyt säännöt, miten pitää olla. Ne on tottunut siihen, että kun jos ne näkee kadulla naisia, niin ne näkee ne näin. Tai sitten muuten säädyllisesti pukeutuneena. Sitten kun nämä tulee tänne Eurooppaan, ja sitten me täällä pukeudutaan miten tahansa. Ja sitten kun se yhteisö, joka heidän ympärillä on aina ollut, niin sitä ei ole. Ei ole kukaan, joka heitä kontrolloi. Ja sitten kun ne ei ole koskaan tottunut käyttämään alkoholia, sitten kun ne juo vähän, niin sitten ne ajattelee, että he saa tehdä mitä tahansa. Tämä on nyt niin kuin semmoinen pikkuinen yleistys ja kärjistys. Sitten siihen liittyy vielä se, että yleensä muslimimaissa muslimeilla on hirveän huono käsitys länsimaisista naisista. Ne on katsellut länsimaisia filmejä ja ne on nähnyt, minkälaisia siellä on naiset. Ja ne ajattelee, että niin kaikki länsimaiset naiset on suurin piirtein huoria ja juoppoja ja niitä voi kohdella miten tahansa. Minulla kerran Kabulissa, siitä on kyllä hirveän monta vuotta aikaa, mutta niin Kabulissa autosärky, mä olin kuskaamassa yhtä sokeata poikaa kotiin, ja sitten se auto pysähtyi vaan sinne, ja sitten me täytyi pyytää niin kuin apua siinä lähellä olevilta, ja sitten 2 miestä tuli siihen auttamaan, ja siinä oli, en muista mikä siinä oli, mutta joka tapauksessa toinen sitten rupesi ohjaamaan sitä autoa ja toinen istui sitten siellä konepellin päällä ja veti jostakin hihnasta. Ja sitten kun mä olin siinä autossa ja sitten se mies rupesi vähän käyttäytymään huonosti, niin mä löin sitä mun käsilaukullani. Niin se sanoi, että sydäntäsi lyöt. Mä sanoin, no en mä sydäntäni lyö, että mä lyön sua. Ja sitten kun me oltiin aika lähellä sitä paikkaa, mihin mun piti mennä, eli vie se auto tuonne kirkkoherran pihalle, semmoisen kansainvälisen kristillisen seurakunnan pihalle, niin sitä miestä rupesi pelottamaan, ja se sanoi, että tästä edemmästä mä ei voi mennä. Mä sanoin, että jos sä oot kunnon mies, niin sinä viet minut just sinne, mihin minun pitää mennä. Ja niin se vei minut sitten sinne, ja näki sitten, että siellä oli minua suojelevia ihmisiä ottamassa vastaan. Elikkä, no niin, ja tähän siihen laukulla lyömiseen, niin siihen liittyy sitten sekin, että niin mun ensimmäinen kielenopettaja Kabulissa sanoi, että jos miehet alkaa sinua ahdistella ja lähestyä, niin ota kenkä jalasta ja lyö päähän. Elikkä tämä oli afganistanilaisen miehen neuvo, mitä pitäisi tehdä. No en minä koskaan ottanut kenkää jalasta, mutta on kyllä potkassut. Niin, että täällä kun on näitä monenlaisia, nyt kun minulla on harmaa pää ja on vanha muutenkin, niin nyt minulla ei ole mitään ongelmia, eikä minulla ollut sittenkään mitä vanhemmaksi tuli, niin sitä vähemmän oli ongelmia myöskin siellä, kun olin muslimien keskuudessa arjessa. No niin, eli mä tässä nyt mietin, että niin, kumpaan minä nyt tässä keskityn siihen, että miten meidän pitää täällä Suomessa kohdella muslimeita, tai miten me kohtaamme heitä arjessa, vai puhunko sitten tuolta kentän kokemuksista, ja ajattelin, että otan molempia. Eli on hyvä muistaa, että niin tämän hunnun sisällä siellä on nainen, omine tarpeineen, omine iloineen, huolineen, suruineen, niin kuin mekin täällä. Ja sitten miehet, jotka on tottunut kunnioittamaan isoäitiä, eli jokaisessa suvussa, niin mun kokemuksen mukaan niin kaikkein suurin valta ja sananvalta on isoäidillä. Minä kerran sanoin Afganistanissa, kun
siellä on tämmöistä sekasortosta ollut muutama vuosikymmenen, niin jos teille pitäisi tulla nyt vanhempi nainen presidentiksi, joku iso äiti pitäisi olla presidentti, niin silloin täällä menisi asiat järjestyksessä. No toiset yhtyi ja toiset naureskeli. No niin. Mutta jos me ajattelemme niin kuin muslimien kohtaamista arjessa, niin siihen ensimmäinen asia on se, mitä tämä ensimmäisen Timoteuskirjeen 2. luvun alku sanoo. Ja siinä on otsikko, rukoilkaa kaikkien puolesta. Kehotan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta. Ja kun tässä sanotaan, että kaikkien ihmisten, niin siihen kuuluu nämä muslimit. Kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja kunniallisesti. Se on hyvää ja mieluista Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Ja kun tässä oli rukoilemaan ja pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, ja vaikka siinä on sen jälkeen on nämä kuninkaat ja kaikki vallanpitäjät, niin mä ajattelin, että tämä loppu, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja kunniallisesti. Eli meidän tehtävämme on rukoilla myöskin niiden muslimien puolesta, jotka on tullut tänne meidän keskellemme, ei vain heidän itsensä takia, vaan myöskin sen takia, että saisimme elää rauhallista ja hiljaista elämää. Tämä niin kuin avautui tässä tämän jakeen kohdalla nyt tähän meidän tilanteeseemme. Semmoinen Afganistanin kansainvälisessä seurakunnassa pitkään pappina ollut ja sitten tämmöisen kansainvälisen kristillisen avustusjärjestön perustaja Kristi Wilson sanoi, että muuta strategiaa tai kaikkein tärkein strategia muslimien tavoittamiseksi on esirukous. Rukous on niin kuin se varsinainen asia, millä voimme tavoittaa muslimeja. Ja jos me haluamme tavoittaa muslimeja täällä meidän keskellämme, niin silloin rukous on se tärkeä asia. Ja tämä minusta oli niin mielenkiintoista, kun Eeva tuossa edellä korosti niin kuin tätä rukousta. Ja mä olen ajatellut, että mä siitä niin kuin aloitan, että tämä jatkuu sillä tavalla. Eli rukous on ensisijaisen tärkeä. Tuolla Pakistanin puolella, Pakistanin ja Afganistanin rajaseudulla on ollut 1800-luvulla ja 1900-luvulla niin lähetyssairaaloita niin kuin siellä Pakistanin puolella lähellä Afganistanin rajaa. Ja yhdessä, oliko se Kohatin vai nyt me muistan, mutta joka tapauksessa siinä Pakistanin puolella niin yhdessä lähetyssairaalassa oli sitten tämmöinen englantilainen nainen, joka oli siellä työssä, niin hänen huoneensa ikkunat oli niin kuin Afganistanin vuorille päin. Ja hänellä oli sitten penkki siinä ikkunan ääressä, ja sillä penkillä hän rukoili varmasti tuntikausia Afganistanin puolesta. Eli hän oli työssä siellä rajaseudulla sairaalassa, mutta sitten hänen erittäin suuri työnsä oli tämä esirukous Afganistanin puolesta ja myöskin sitten Pakistanin puolesta, että muslimien puolesta esirukous. Ja tämä on semmoinen tehtävä, joka on myöskin meille annettu. Ja vielä tähän, ennen kuin otan tuon seuraavan kohdan, niin tämäkin liittyy siihen, mitä Eeva tuossa sanoi, ja minusta on niin mielenkiintoista, että miten Jumala johti niin kuin tässä. Minulla on kartta, jossa on nämä maat, joissa kristittyjä vainotaan kaikkein eniten. Ja juuri näistä maista, missä kristittyjä vainotaan, niin tulee meille näitä turvapaikanhakijoita, sekä kristittyjä että muslimeja. Ja jos katsomme tätä, tämä nyt on vähän, kun tässä on niin värikkäästi nämä
nämä kristittyjä vainoavat maat. Mutta täällä on Turkki, joka on tässä listassa viime vuonna sijalla 41, ja tänä vuonna nämä on pikkusen muuttunut, mutta minulla ei ole sitä uusinta karttaa. Niin tuossa tuossa on sitten Kreikka niin kuin tuolla puolella. Eli tämä selvä raja niin kuin näitä kristittyjä vainoavien maiden ja Euroopan välillä on tuossa Turkin ja Kreikan välillä. Ja tuolla alueellahan nyt sitten nämä Eurooppaan pyrkivät, niin henkensä kaupalla ylittävät tuota merta siinä. Mutta tämä on siis siinä mielessä paljon puhuva kartta, että me olemme täällä niin kuin turvallisella sektorilla ja sitten näitä tulee täältä, missä kristittyjä vainotaan. Ja mä olin marras-joulukuussa niin kuukauden tuolla Kreikassa just täällä näiden pakolaisten keskuudessa työtä tekevä järjestö niin semmoisena vapaaehtoisena, niin siellä oli yksi kreikkalainen kristitty rouva, joka sanoi, että muslimit ajaa toisia muslimeita kristittyjen syliin. Ja hän sanoi, että nyt meidän kristittyjen Euroopassa pitäisi niin kuin tajuta tehtävämme, että meidän tehtävämme on nyt antaa evankeliumi näille ihmisille, jotka eivät ole saaneet kuulla, eivätkä ole voineet kuulla evankeliumia omassa maassaan. Eli tässä tämä vainottujen kristittyjen kartta, mutta samalla tämä on niin kuin kartta rukoukseen niiden puolesta, jotka eivät ole voineet kuulla evankeliumia. Kun olin, jotka ovat jo kuulleet tämän, kun olin siellä Kreikassa nyt ennen joulua, meillä oli siellä, tällä järjestöllä oli joulujuhlia, niin viimeiseen joulujuhlaan, mikä siellä keskuksella järjestettiin, se oli ollut 2 joulujuhlaa sitä ennen, jossa kummassakin oli noin 100 tai vähän yli 100 ihmistä, afganistanilaisia ja joitakin muita, ja jotka saivat kuulla siellä evankeliumia. Sitten oli se 3. näille ei-kristityille joulujuhla. 1 joulujuhla siinä välissä oli niin kuin kristityille, niin sitten tähän 3. joulujuhlaan, niin edellisenä iltana yksi näistä järjestäjistä sanoi, että meillä on tiedossa 2 ihmistä, jotka tulee huomenna. Ja sen joulujuhlan niin kuin järjestelyyn oli tulossa yhden kirkon, kreikkalaisen evankelisen kirkon nuorten ryhmä, jotka oli valmistautunut laittamaan ruokaa 100 ihmiselle ja hoitamaan kaikkia. Meillä oli tiedossa edellisenä iltana siis 2. No silloin ennen sitä juhlan alkua jotkut lähtivät noihin hätämajoituskeskuksiin etsimään ja kutsumaan ihmisiä ja jotkut menivät sitten sinne puistoon. Loppujen lopuksi siellä oli 100 ihmistä. Mutta sen yhden ryhmän oli 40 iranilaista, niin ne oli semmoisia iranilaisia, jotka oli lähtenyt niin kuin Iranista ja olivat matkalla Eurooppaan. Ja sitten niiden matka pysähtyi siihen Kreikan ja Makedonian rajalle. Ja sieltä rajalta oli sitten bussikuljetus takaisin Ateenaan. Ja näitä iranilaisia tuli sitten sinne Ateenaan. Ja näistä 40, ainakin siis 40 tuli siinä yhdessä ryhmässä sinne joulujuhlaan. Ja siinä oli yksi nainen, joka ensi töikseen sanoi, että minä haluan tietää, miten minusta voi tulla protestanttinen kristitty. Sitten kun mä juttelin hänen kanssaan sen ohjelman jälkeen ruokapöydässä, niin hän sanoi, että minä nyt haluan tietää, miten minä voin tulla kristityksi, kun minulle ei ole ollut tähän mennessä mahdollisuutta. Ja nämä toiset tässä myöskin, ne haluaa tulla kristityksi. Ja sitten me tämän kreikkalaisen rouvan kanssa menimme sitten sinne toimistoon rukoilemaan, ja siinä oli tämä nainen ja sitten hänen noin 12-vuotias poikansa ja sitten yksi pariskunta. Ja sitten se sanoi, että minä haluan sitten nauhoittaa tämän ja lähettää miehelleni Iraniin, että hänkin tietää, miten voi tulla kristityksi.
No me sanottiin tämän rouvan kanssa, että joo, saatte niin kuin nauhoittaa ja ottaa videon, mutta niin ei meidän kasvoja. Ja niin tämä poika sitten otti kuvan niistä Raamatun kohdista, mitä luettiin, ja sitten äänitti sen rukouksen, mikä siinä oli. Ja niin siinä sitten oli 4 ihmistä, jotka halusi tulla Jeesuksen omiksi ja ottivat vastaan evankeliumin. Ja sitten yksi afganistanilainen kristitty nuori mies jutteli 3 iranilaisen miehen kanssa toisessa huoneessa, jotka nekin halusi tulla kristityksi. Eli siinä joulujuhlassa, mihin meillä oli tiedossa, että tulee 2 ihmistä, tuli suunnilleen 100 ja niistä 7 tuli uskoon. Voitteko kuvitella Jumalan työtä? Eli Jumala oli heidät lähettänyt sinne. Ja sitten Jumala johti niin, että heidän piti tulla sieltä rajalta takaisin Ateenaan ja sitten kuulla evankeliumi. Ja sen jälkeen siellä on kuulemma tullut monia muita, että siellä on noin 30 iranilaista nyt ihan tämän vuoden puolella kastettu Jeesuksen seurakunnan jäseniksi, että tämmöistä työtä Jumala tekee. No niin, tämä tuli tästä rukouksesta, mutta vielä siitä joulujuhlasta, mihin tuli niitä iranilaisia. Kun meillä oli siellä joulukuvaelma, jossa oli hyvin kansainvälinen tämä joukko, joka siinä oli Maria ja Joosef oli saksalaisia ja sitten paimenet oli amerikkalaisia ja sitten siinä oli 3 enkeliä, niin se yksi oli amerikkalainen roteva mies ja sitten yksi oli suomalainen rouva, jolla on kreikkalainen mies ja sitten 3. oli semmoinen afganistanilainen 12-vuotias tyttö suurin piirtein. 3 enkeliä. Ja no niin, tämä oli se joulukuvaelma ja se luenta ja sitten kuvat tuli siellä videolla. Ja sitten mulla oli opetus. Ja minä huomasin siinä, kun minä puhuin, että hyvän aika siellä on näitä iranilaisia, jotka koko ajan niin kuin kuvaa sitä. Sitten yksi mies tuli sanomaan, että minä otin tähän niin kuin kaiken tämän. Ja minä haluan lähettää tämän minun vaimolleni Iraniin, että sekin saa kuulla tämän jouluevankeliumin. Niin onpas ihmeellistä. Niin, että saa hän sen lähettää. Mä sanoin, no saat. Siinä. Eli rukous muslimien puolesta oli niin kuin se ensimmäinen. Sitten tähän muslimien kohtaamiseen, niin meidän täytyy tuntea niin kuin Raamattu ja tietää oman uskomme perusteet. Erittäin tärkeää on se, että me tiedämme, mihin me uskomme. Koska muslimit on aika varmoja siitä, mitä he uskoo. Toiset tietää enemmän ja toiset tietää vähemmän. Ja vaikka ne ei tietäisi mitään, niin ne sanoo, että he on muslimeja ja he tuntee Allahin. Mutta sitten monet haluaa kuitenkin kuulla ja kysyä, että mihin me uskomme. Kun olin siellä Atenassa, niin sitten yhtenä päivänä kävin siinä puistossa, mihin näitä afganistanilaisia tulee ja sitten jatkaa sieltä matkaa. Ja siinä oli semmoinen nuori rouva pienen lapsen kanssa ja juttelin sitten vähän hänen kanssaan ja sitten sanoin, että toivotin Jumalan siunausta ja varjelusta tällä hänen matkalleen. Niin hän katsoi oikein silmät pyöreän, että uskotko sinä Jumalaan? Etkö sinä olekaan epäjumalan palvelija? Mä sanoin, no en todellakaan, että uskon. Ja tällä tavalla oli yksi kohtaaminen. Tämä oli niin kuin toinen, tämä oman uskon perustan tunteminen ja Raamatun tunteminen. No sitten jos haluaa niin kuin kohdata näitä muslimeja, yleensä on niin kuin paras, että miehet juttelee miesten kanssa ja naiset naisten kanssa. No se ei ole aina ihan mahdollista, mutta semmoinen periaate. Tässä viimeisessä Elämä-lehdessä, jos teille on tuttu tämä Elämä-lehti, Raamattuopiston lehti, niin tässä on Pekka ja Paula Mäkipään haastattelu. Pekka on Kylväjän lähetysjohtaja ja Paula on Raamattuopiston hallintopäällikkö. Ja he ovat olleet työssä tuolla Istanbulissa aikaisemmin. Ja tässä he antavat hyviä neuvoja niin kuin muslimin kohtaamiseen. Ja täällä on tämmöinen otsikko, että islam sai pohtimaan omaa vakaumusta. Ja täällä Pekka luonnehtii, että minulle kiteytyi
Turkissa ollessa, että jokainen suomalainenkin on sydämeltään muslimi. Islam on ihmisen paras yritys ymmärtää Jumalaa. Se on pitkälle viety ajatelma siitä, mitä Jumala voisi olla. Ja islamin mukaan ihminen on Jumalan tunteva olento. Eli ihminen on sellainen, joka tuntee Jumalan noin periaatteessa. Ja islamin kohtaamisessa kiteytyy kristitylle, että näissä uskonnoissa on paljon samaa. Toiseksi kirkastuu kuitenkin, miten ainutlaatuinen on Jeesus Kristus. Ja sitä taustaa vasten näkee, miten Paavalikin pyytää, rukoilkaa minun puolestani, että löytäisin sanat julistaa Kristuksen salaisuutta. Ja sitten Pekka Mäkipään mukaan nykyinen muslimien muutto Eurooppaan on Jumalan antama mahdollisuus. Ja tässä on samaa, mitä moni muukin sanoo. Ja sitten he sanovat näin, että kutsu muslimikylään. Ja Paula toteaa, että muslimien kanssa kannattaa ystävystyä ja kutsua heitä kylään. Ja sitten heiltä kysyttiin, että eikö islam ole heidän mielestään uhka Suomen kirkolle ja kristinuskolle, eikö paljon puhuttu dialogi voi kääntyä kirkkoa vastaan, niin he sanovat, että vuoropuheluun kuuluu pyrkimys vakuuttaa toinen omasta näkökannasta. Muussa tapauksessa se on epäonnistunutta. Jos sinulla on vakaumus, ajattelet sen olevan totta. Silloin yrität tietysti selittää sitä parhaalla tavalla. Ja muslimi, joka ottaa oman uskonsa todesta, kunnioittaa myös sitä, että pidän omasta kristillisestä uskostani kiinni. Joo, me saadaan olla ihan varmoja siitä, että Jeesus on meidän vapahtajamme ja Jeesus on ainoa tie taivaaseen silloin, kun keskustelemme muslimien kanssa. Se tulee siinä keskustelun kuluessa vähitellen, mutta jos me olemme epävarmoja siitä, mihin uskomme, niin ei toinenkaan kunnioita. Ja nämä Pekka ja Paula sanovat, että meidän tehtävämme on olla muslimeille lähimmäisiä ja ystävällisiä, jotta evankeliumi Jeesuksesta voi tulla kuulluksi. Lopulta olemme kaikki samalla viivalla, sillä usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Eli tässä on muutama ohje. No nyt, nyt on niin kuin mahdollisuus monille, jotka tulevat noista muista maista, mahdollisuus kuulla evankeliumi ehkä ensimmäistä kertaa ja mahdollisuus tulla kristityksi. Sitten näiden noista Iranista ja Afganistanista ja Irakista ja Syyriasta tulevien joukossa on kristittyjä. Sitten on niitä, jotka haluavat tietää kristinuskosta ja niin kuin se iranilainen rouva siellä Atenassa, niin haluavat tulla kristityksi ja ottaa sen ensimmäisen mahdollisuuden, tai ensimmäisen tilaisuuden, mikä heillä on, niin käyttää sen hyväksi. No, nyt me voimme sitten kysyä, että kun meillä on tämä aihe, muslimien kohtaaminen, niin onko meillä, olemmeko me panneet semmoisen leiman ihmisen otsaan, no tuossa on muslimi, vai näemmekö me siinä ihmisen? Sitten kun siinä on kuitenkin ihminen omine erilaisine tarpeineen. Ja on tärkeää kohdata ihminen, olipa se leima sitten mikä tahansa. Ja niin kuin jo sanoin, niin tänne tulleilla turvapaikanhakijoilla on väärä käsitys länsimaisista ihmisistä monilla. Ja meillä on sitten mahdollisuus oikoa sitä käsitystä. Mä löysin, näin suunnilleen viikko sitten, niin tämmöisen kirjan. Tämä on kyllä tullut suomeksikin jo 2012, mutta mä näin sen tässä vastikään. Askel varjoihin. Ja tämä on kirja, jossa vastataan kysymykseen, miksi naiset kääntyvät islamiin. Tämä on englannista käännetty suomeksi.
Ja tämä on erittäin valaiseva kirja. Jos teillä on mahdollisuus niin kun, lukea tämä kirja, niin kannattaa lukea. Tässä on sitten, kun tässä on erilaisia tapauskertomuksia, niin sitten täällä on lopussa liite islamin ja kristinuskon eroavuudet. Ja sitten tässä on monta, mitä muslimit ajattelee Koranista tai mitä islam opettaa Koranista ja sitten mitä me uskomme Raamatusta ja profeetoista ja Jumalasta ja synnistä ja Jeesuksesta ja tuomiopäivästä ja pelastusvarmuudesta ja helvetistä, mitä islam opettaa helvetistä ja mitä Raamattu kuvailee. Ja sitten on enkeleistä myöskin ja uskosta islamissa ja kristiuskossa. Eli tämmöinen kirja on myöskin. Ja tämä toisaalta niin kuin myöskin kuvaa sitä, minkälaista on muslimin kohtaaminen arjessa ja mitä tapahtuu, kun on ensin kohdannut ja miten sitten myöhemmin saattaa siihen kohtaamiseen liittyä. No minäpä nyt tähän kohtaan pysähdyn mitä kokemuksia ja mitä ajatuksia teillä on niin kuin muslimien kohtaamisesta?